kuulet kertomukset Miina ja Manu Lapissa ja Miina ja Manu sadun maailmoissa. Samalla voit seurata niitä kirjoistasi. Kun kuulet tämän äänen, sinun on aika kääntää lehteä. Suloeno oli luvannut viedä Miinan ja Manun Lappiin hiihtämään. Kun lähtöpäivä vihdoin koitti, olivat lapset intoa täynnä. Jippii! Huudahti Manu ja pomppasi riemusta ilmaan. Tänään lähdemme Lappiin. Oletteko nyt varmasti pakanneet kaikki tavaranne? Kysyi Suloeno. Meidän on kohta lähdettävä junalle. Kaikki on mukana, vakuutti Miina. Olen tarkastanut laukut ainakin 100 kertaa. Matka meni kuin huomaamatta, sillä Suloeno oli varannut heille makuupaikat yöjunasta. Aamulla olemmekin jo perillä, sanoi Suloeno Miinalle ja Manulle, jotka nukkuvat vierekkäin alapetillä. Minä luen vielä hetken tätä sanomalehteä, mutta alkakaa te jo nukkumaan, sillä huomenna on tekemistä vaikka kuinka paljon. Aamulla noustuaan junasta he ajoivat rautatieasemalta bussilla Tunturi-hotellin eteen, ja hotellin apulaisjohtaja Karhuvaara riensi tervehtimään uusia vieraitaan. Manu ihmetteli hotellin pihassa poroa, joka kaivoi kaikessa rauhassa jäkälää lumen alta. Ovatko kaikki porot yhtä kesyjä kuin tuo? Hän kysyi apulaisjohtaja Karhuvaaralta tämän esiteltyä itsensä. Eivät sentään kaikki, vastasi Karhuvaara. Mutta tämä Pekkaporo on niin tottunut vieraisiin, että sitä voi vaikka rapsuttaa. Vietyään tavaransa hotellihuoneisiinsa lähtivät ystävämme hiihtoretkelle. Onpa mahtavat maisemat, sanoi Suloeno nauttien täysin siemauksin raittiista ulkoilmasta. Vaikka taivaalle oli kertynyt tummia pilviä, lämmitti silloin tällöin pilkahtava kevätaurinko mukavasti hiihtäjien poskia. Miksi nuo koivut ovat niin pieniä? Ihmetteli Manu. Onko joku kaatanut kaikki isommat puut? Ei toki, sanoi Suloeno. Ne ovat täällä aina tällaisia. Niitä sanotaan vaivaiskoivuiksi. Eivätkä ne kasva tuon isommaksi, sanoi Miina hieman ylpeänä tiedoistaan. Jonkin matkaa hiidettyään he saapuivat tunturin jyrkänteen reunalle ja Manu huusi. Hei, minäpä lasken tuonne alas. Ottakaa kiinni! Älä! Huusivat Suloeno ja Miina yhteen ääneen. Rinne voi olla jyrkempi kuin arvaatkaan. Manu ei kuitenkaan kuunnellut heitä, vaan viiletti jo hurjaa vauhtia tunturin kuvetta alas. Mutta voi kauhistus! Rinne jyrkkeni yllättäen ja Manu katosi näkyvistä äkkiä puhjenneeseen lumimyrskyyn. Tuuli yltyi koko ajan ja lunta tuiskutti entistä sakeammin. Suloeno ja Miina lähtivät varovasti laskeutumaan rinnettä Manun perässä. Nyt on toimittava nopeasti, sanoi Suloeno. Seurataan Manun jälkiä ennen kuin ne peittyvät lumeen. Miina katseli toivottomana ympärilleen, sillä Manusta ei näkynyt enää jälkeäkään. He saapuivat vihdoin jyrkänteen juurelle ja yrittivät löytää Manun suksenjäljet, mutta uusi lumi oli peittänyt ne jo alleen. Toivottavasti Manu ei ole loukannut itseään, ajatteli Miina, kunnes he äkkiä kuulivat takaansa rauhallisen äänen. Saanen esitellä itseni. Nimeni on Jänkä Joonas, tunturien nopein taivaltaja, oppaiden opas, kullankaivajien kuningas. Suloeno ja Miina kääntyivät katsomaan ihmetystä kummissaan. Sitten Suloeno sanoi. Valitettavasti emme ehdi paljoa rupatella, sillä nyt on hätätilanne. Oletko nähnyt Manua, tarkoitan kissaa, joka laski tätä jyrkännettä suksilla? Seuratkaa minua.
sanoi Jänkä Joonas salaperäisen näköisenä ja lähti juoksemaan hankea pitkin sellaista vauhtia, että Suloeno ja Miina hädin tuskin pysyivät perässä. Tuolla on minun majani, huudahti Jänkä Joonas lyhyen taivalluksen jälkeen ja osoitti lumituiskun keskellä nököttävää mökkiä, jonka ikkunasta loisti kodikas valo. Enpä olisi tuota itse huomannutkaan, ajatteli Suloeno, joka ei ollut yhtä tottunut kulkemaan erämaissa ja lumimyrskyissä kuin Jänkä Joonas. Katso! Huudahti Miina heidän saavuttuaan mökin luokse. Tuossa oven vieressähän ovat Manun sukset. He astuivat mökkiin sisään ja voi ihmettä. Manu istui takan edessä huopaan kääriytyneenä ja paistoi makkaraa. Manu! Huudahtivat Miina ja Suloeno iloissaan yhteen ääneen. Voi sinua, poika, torui Suloeno, vaikka ei voinutkaan salata tyytyväisyyttään Manun löydyttyä. Tekisit vähän hitaammin noita tempauksiasi, niin minäkin pysyisin perässä. Manu kertoi sitten innokkaana seikkailustaan. En huomannutkaan, että se rinne oli niin jyrkkä. Vauhtini kiihtyi ja sitten en enää muistakaan mitään. Heräsin vasta täällä mökissä. Laitoin hänelle heti lämmintä ylle ja annoin syötävää, ettei Manu kylmettyisi, kertoi Jänkä Joonas. Löysin hänet tajuttomana jyrkänteen juurelta ja vedin Manun tänne mökkiin käyttäen hänen suksiaan pulkkana. Onneksi mitään vakavaa ei sattunut. Lumimyrsky taukosi pian ja lumeen peittyneet puunlatvat hohtivat kirkkaassa auringonpaisteessa. Jänkä Joonaksen johdolla palattiin suorinta tietä ylös Tunturihotellille. Hotellin puistilla heilutti apulaisjohtaja Karhuvaara helpottuneena seurueelle, sillä hän oli jo ehtinyt huolestua, miten hiihtäjät selviäisivät lumimyrskystä. Minun täytyy palata vielä töihin, sanoi Jänkä Joonas saatuaan tehtävänsä suoritettua. Sitten hän lisäsi salaperäisen näköisenä. Minulla on ikioma valtaus tuolla erämaassa erään tunturipuron varressa. Jos tulette tänne joskus kesäaikaan, vien teidät sitä katsomaan. Varmasti tulemme, sanoi Manu innoissaan. Onneksi silloin ei ole enää lunta rinteissä, nauroi Jänkä Joonas. Muuten saisin pelastaa sinut varmasti 5 kertaa päivässä. Ja niin tuli hyvästi jättöjen aika. Jänkä Joonas lupasi palata illalla hotelliin tapaamaan uusia ystäviään, jotka heiluttivat hänelle hyvästiksi. Kälökyn! Huudahti Jänkä ja pinkaisi kohti metsän reunaa niin vauhdikkaasti, että lumi vain pöllysi. Ulkona satoi. Miina, Manu ja Heikki Hiiri joutuivat olemaan sisällä, eivätkä oikein tienneet, mitä olisivat tehneet. Varsinkin Manun aika tuli pitkäksi. Mitä tekisimme? Hän kyseli myrtyneenä. Silloin Miina keksi. Mennään kirjakauppaan. Hän ehdotti. Sieltä löydämme varmasti jotakin kivaa. Manu vastusteli ensin kovasti, mutta suostui lopulta kuitenkin lähtemään. No, mennään nyt sitten, vaikka turha reissu se kuitenkin on. Hän mutisi. He ottivat sateensuojat mukaan ja lähtivät matkaan. Miina tiesi, missä kirjakauppa oli, ja hetken kuluttua he jo olivatkin perillä. Rouva Karhulakin katseli pikkuotsonsa kanssa näyteikkunoita. Kirjakaupassa oli kirjojen lisäksi paljon muutakin tavaraa. Monenlaisia pelejä, askarteluvälineitä, piirustus- ja maalaustarvikkeita ja vaikka mitä. Kirjakauppias rouva Kattimäki esitteli heille toinen toistaan mielenkiintoisempia tavaroita. Mikähän vehje tuo on? Kysyi Manu osoittain erästä kirjoituskoneen näköistä laitetta. Se on tietokone, selitti rouva Kattimäki ja näytti heille, kuinka sitä käytetään.
Miina oppikin nopeasti, ja tuota pikaa hän jo näppäili kuvaruutuun Manun kuvan. Lastenkirjaosastolla oli hyllyttäin toinen toistaan hauskempia kirjoja. Olipa niistä vaikea valita. Lopulta he löysivät mieleisensä kirjat sekä erään noppapelin ja lähtivät paluumatkalle. Kotona he sitten rupesivat lukemaan kirjojaan. Tai oikeammin sanoen Miina luki ääneen Manun ja Heikki Hiiren kuunnellessa. He eivät nimittäin osanneet vielä lukea. Ensin Miina luki villistä lännestä kertovia vauhdikkaita tarinoita. Manu eläytyi täysin kertomuksiin ja hän kuvitteli olevansa seriffi, joka ratsasti uljaalla mustalla hevosella yli preerian. Sitten oli vuorossa avaruusaiheinen tarina. Siitä Heikki Hiiri innostui kuvittelemaan, että hän lentäisi avaruusaluksella kuuhun ja elelisi siellä herroiksi. Aina kun tulisi nälkä, hän vain lohkaisisi reilun kimpaleen juustoa kuun pinnasta ja ryhtyisi herkuttelemaan. Heikki nimittäin luuli, että kuu oli iso juusto. Mutta sillä tavallahan sinä söisit ennen pitkää koko kuun suihisi, sanoi Manu. Emmekä me maapallon asukkaat voisi enää sen jälkeen katsella kuutamoa ollenkaan. No, enpäs tullut tuota ajatelleeksi, sanoi Heikki Hiiri. Kyllä sinä, Manu, olet sitten viisas. Hän ihasteli, mutta Miina hymyili itsekseen. Voi noita poikia. Satuja lukiessaan Miina mietti, mikä satuolento hän haluaisi olla. Sitten hän keksi. Haluaisin edes hetken aikaa olla sellainen hyvä haltijatar, joita on monissa kauniissa saduissa. Voisin tehdä paimmistakin tappelupukareista hetkessä parhaita ystäviä keskenään. Miina mietti hetken aikaa. Sitten hän huokaisi. Voi voi. Kyllä hyvällä haltijalla olisi tässä maailmassa paljon töitä. Sitten Miina rupesi katselemaan hauskaa askartelu- ja ajanvietekirjaa. Manu ja Heikki Hiiri piirtelivät. Miina ratkoi kirjassa olevaa ristisanatehtävää ja kysyi siihen tulevaa sanaa Manulta ja Heikiltä. Sanokaapa, mitkä ovat sarvekkaita? Sanassa pitää olla 11 kirjainta. Manu ja Heikki miettivät ankarasti. Sitten Heikki keksi. Porot. Hän sanoi. Niillähän on sarvet, eikö olekin? On kyllä, sanoi Miina. mutta siinä on vain 5 kirjainta. Ei se käy. Silloin Manulla välähti. Se on tietysti Miina ja Manu. Siinä on 11 kirjainta. Mutta eihän meillä ole sarvia. Sanoi Miina. Ai niin, ei olekaan. Sanoi Manu. Mutta ehkä niistä sarvista mainitaankin vain sen tähden, että olisi vaikeampi arvata. Hypsis. Sanoi Miina. Nyt tiedän. Siihen tulee sarvikuonot. Mutta siinä samassa Miina huudahti. Manu, sinähän osaat kirjoittaa. Olet kirjoittanut Miina ja Manu. No katsos mokomaa, niinpä olenkin. Riemastui Manu. Sitten hän mietti hetken ja julisti. Ja ihan kohta opin varmasti lukemaankin. Olen minä vaan semmoinen poika. Jos haluat kuulla kertomukset uudestaan, sinun ei tarvitse kelata. Riittää kun käännät kasetin